No niin. Tänään lähdetään katsomaan Nakkilan koskille soutuhommelia. Saadaanko sillä kalaa? Ja veden korkeus siellä vaihtelee sen voimalaitoksen takia ja senpä takia tänään lähdetään aamulla aikaisin liikkeelle. Mulla on vajaa 2 tuntia ajomatkaa, niin kello on nyt 1:30 aamuyöstä. Niin 3:30 on treffit siellä joenrannassa. Aurinko ei ole vielä näyttäytynyt, mutta sen pitäisi ruveta näyttäytyä. Muistaakseni 3:55 nousee aurinko. Eli hämärissä laitetaan vene vesille ja pakataan romut sinne ja lähdetään katsoa, mitä me saadaan saaliksi. Taimenahan on oikeasti kohteena tai sattumalohi. Siellä ei niitä vielä hirveästi ole, kun nyt on kesäkuun alku. Mutta muutama sälli. Siellä on ehdotellut kaiken näköisiä kaloja, mutta hauki, turpa, jopa toutain varmaan. No, se jää nähtäväksi, mitä tänään videolle saadaan. Jos ei kaloja, niin vähän sitä touhua ainakin saadaan siihen videolle. Nähdään rannassa. No joo, meinas ottaa lujille tämä perille pääsy. Täältä puuttuu pala puskuria ja päivävalot ja lasinpesunestesäiliö ja niin poispäin. Lokaasu ja pieni vekki ja täältä löytyy pientä kolhua ja täältä löytyy verta ja niin poispäin. Eli otin yhteen peuran kanssa elämäni ensimmäistä kertaa. Tänään tulee tämmösi elämäni ensimmäistä kertaa monta asiaa samalla reissulla. Ei siinä perille päästiin ja kohta lähdetään kalaa. Nyt ollaan täällä jokivarressa jo ja as planned meikäläisen osalta just silloin kun on sovittu. Niin lähdetään kohta katsoa mitä tuolta joista nousee. Semmoisella lähdetään tänään menemään. Ensimmäinen pintova kala näkyy tuossa pari 30 metriä alapuolella. Ties sit mikä oli niin kuin vähän isompi, jos ei näitä pikkukaloja huomioida, mutta tämmöisellä lähdetään sitten kohta puoleen tuonne jojelle. Ja kahtellaan, kuin me tänään käy. Tuolta rannoilta näkee, että on vesi laskenut niin kuin eiliseltä päivältä. Aika paljon, pitkästi toista metriä. Eli kuuleman mukaan nyt aika hyvä vesi soutaa ja mahdollisuus saada kalaa. Lähdetään katsoa tuonne ylemmäs vähän, mitä sieltä sitten löydettäisiin. Käytiin tuossa Arantilassa katsoa, mutta siellä oli joku soutamassa ja meinattiin, että mennään tuonne neitseellisille paikoille, niin jos sieltä löytyisi semmoinen paikka. Mahtava keli tähän touhuun, tai jamiin vaan touhuun. No niin, sitten aloitetaan. Tämmöisen lasku ja näissä on laskurit ja 10 metriset vavat. Ja tämä kuulemma lasketaan 18 metriä siimaa. Korjaan 10 jalkaisia. 10 jalkaisia, niin. Metri ja kaksi ja näillä ei vissiin kauheasti heitellä näillä vehkeillä. Kyllä niin saa heitettyä, mutta ottaa vaan. Niin reikän pois ja. Joo. Mut jos nyt mennään ihan vaan. Ei tuo ainakaan mitään siimasoppuja. 18 metriä. Joo. Vettä. 2,3 metriä on vettä tässä kohtaa. 2,4. 2,6. 17. 18 metriä jarru kiinni ja tonne telineeseen. Ja
Koitas, että siellä on jarru tuo puoli. Jes. Lasket tuo. Katos, kun siimo menee tonne, niin sä pystyt laskee sen laitavalla. Sitten seuraava. Ja tää oli jotain 12 metriä, 13 metriä. Joo. No, jatketaan kuvaamista, kun jotain muuta tekemistä. Ensimmäinen kala ja toinen kala. Kumpulas saatana. Älykkäsi oikein. Ota se vaan, Jäi. Ota. Tehdä se vaan, anna se mulle. Ja hyppää ilmaan tuo. Meillä on kumpulat aimenet, saatana. Tota, väsytä toinen eka. Toinen. Joo, mä kattosin vaan, että siellä onkin. Ihan ristiin, saatana. Tota, anna toinen mulle. Anna toinen vaan se mulle. Vittu, mulle siellä kovasti. Vittu. Älä näin väkisi, älä mä, on rauha. Ei vittu, jos kamera päälle. Oho, kamera on päällä jo. Älä on hyvä, älä on hyvä. Onko toinen? En mä tiedä. Näyttäis olevan. Onko? On. On tupla taimenet täältä. Hei. Odota. Joo. Älä liian liian piuka. Ei, en mä pysty. Mutta meillä ei oo haavi edes auki. Joo. No. Sanotaan näin, että se on niinku... Toinen eka. No. En ole sitten ikinä käsittänyt vielä taimeniä tuplatarkasti. Kuvatkaa nyt joku video tää rannalta. Tää on niin järkyttävää räpiköimistä myös. Ei kerennyt edes. Just sain vissiin viimeisen vavan telineeseen ja sitten on tuplatarppi. En mäkö tämmöstä stressusta odottanut, mutta tota noin. Joo. No ei mitään hätää. Karkaa jos karkaa. Katsotaan, jos sä pystyt pitää sitä siinä. Joo. Mä koitan ottaa tän neko. Joo. Tässä on pienet ongelmat ottaa muuten tuplakalat haavi. Joo. Katsotaanko lähtee. On vittu tää kauhea kala tää. Älä ota. Katsotko tottele? Tää ei väitä. Onko? Oon ikin väsyttänyt mitään toimet tällä. Tää on vahvistaa. Hei, otas se tolla haavi. Haavi. Ensimmäinen kala haavis ja kala otti pienet. On tää toi. Tota. Mulla on uistin täällä haavis kiinni. Joo. Vedä siima poikki. Ota tongit tosta takaa ja vedä siima poikki. Se saa oikein haavis. Oi vittu, tää on pomppaa. Vedä siima poikki vaan. Ota siitä tongit takaa. Kato, että saadaan tää tästä. Oi helvetti. Kato, mikä possu tämäkin on. Katsotaan saada toinenkin. Joo. Katsotaan, se rupeaa olemaan aika väsynyt. Saadaan se vaan. Samanlainen melkein. Ai ai saatana, konatti. Ei vittu. Yes! Yes! Ei vittu. Ei saatana! En oo ikinä saanut tuplataimenia taasta. Mä soudan tohon rantaan. Osaan sun uistin. Tuplataimen! Huh.
Aika show. On eläkkyä olemaan. Näytti olevan. Voitteko jätkä tuottaa vähän kiileneen? Hei, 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 hei. Jumalauta mikään. Jumalauta mikään touhu. Huh. Joo, uusi startti. Kello on 6.37. Käytiin vähän nuotiolla juomassa ja ihmettelemässä ja kehuja hakemassa tuplatärppiä molemmat veneeseen ja katsotaan, kuinka pitkään sit soudetaan. Viimeksi ei keretty kauhean pitkään souta, mutta kun saatiin 4 uistinta veteen ja sitten show alkoi. Olihan se aika show. Hiki tuli mullakin, vaikka mä mitään tehnytkään. Ei ollut edes lähellä, että olisin kaatunut. Pantiin tuo tikku tuonne, että vene pysy. Tultiin syömään. Vesi on noussut 0,5 metriä siitä, kun tultiin. Ja kohtalaiset mäskii tää rannat ja liukastakin vielä tuossa näkyy. Meikäläisen liukastumisjäljet. Joo. No, mut nyt syyvää hyvin ja sitten jatketaan hetken päästä. Joo, vesi vaan jatkaa nousua ja niin kuin mulla on ollut tapana, niin aina jonkunnäköinen pätkä tämmöisestä, että pitää syödä hyvin, että jaksaa. Ehdottomasti. Ja juomana on tällä kertaa sitronelle. Mut joo, syödään ja sitten mennään katsoa, mitä sieltä löytyisikö kirjolohta, kun niin sanotusti taimesaldo on luvan mukaan täynnä. Mennään katselemaan johonkin muualle. Katsotaan, mitä saadaan nauhalle ja mitä saadaan kokeiltua. Mihin toi vesimäärä, virtaus asettuu tällä joilla tänään. Mutta tosiaan niin lähestulkoon metri on noussut nyt, kun noita rantoja kattelee aamuisesta, kun lähettiin. Aika hurja. Aha, eväät on syöty ja juttujen perusteella mennään kaasupohjassa takaisin voimalaitokselle. Tosiaan vesi nousi tuossa grillauksen aikana, me oltiin tunti noin siinä rannassa, niin vesi nousi varmaan 40 senttiä siinäkin ajassa. Mutta eipä siinä. Paljon on perhokalasta ja tuollakin on pari tuolla rannassa, ei varmaan kauhean hyvin näy kameralle, mutta pari perhokalastajaa siellä ja virvelikalastaja tuolla kauempana edessä ja sille. Mut mehän liikutaan veneellä. Tää on aika nasta. Suosittelen kaikille kokeilemaan, jos vaan pääsette jonkun kyytiin, niin menkää ihmeessä. Ehkä just niin kuin kippari sanoo, niin kaikki on helppo. Sitten ruvetaan. Kerkesin kaikki vavat ottaa ylös ennen kuin muistin, että mun piti laittaa kameraa päälle. Että on tapahtunut. Ei se pistää oikein mitään hanttia. Joo, mutta ei mitään, mene johonkin vaan mihin haluut. Ei tässä mittaa hätää mihinkään suuntaan enää. Voi olla kyllä taimen, tai voi olla talvikko ohi.
Ei, en mä nähnyt vielä. Hauelt näyttäis. Hauki. Onko iso haakerkki? Mä ajattelin, että oltiin vähän haakerkki paikalla. Kun ei, niin vittu vees vappu. Ei vielä vappu. On etu yläleuas kiinni peräkoukusta. Aika iso hauki. Ei oo mikään hirveä. Voi vaan, mullistava satana. Lohenkalastuksen mullistava vappu ja kalastaa hauki. Melkein mua päähän vappu. No, mut ihan hyvä näin. Ihan hyvä näin. En tarvinnut sulta. Wow, pakataa. Siinä on hauen jälki. About tommonen 3-4 kilon haagertti. Ei sotkenut. Kauhea kuohu, Juha. Pikku tähän, pätkä tähän vielä ennen kuin akku loppuu, niin siinä on... Joo, eli Tynin riutta oli niinku 1.5 metriä näkyvissä aamulla, kun mentiin siitä, ja nyt on joku heinätupsut näkyvissä. Oma arvion mukaan 1.5 metriä on vedenpinta noussut täällä. Niin kuin nyt näkyy tuolta rannalta, että ei ole missään sitä mäskiä näkyvissä tuolla rannalla, niin kuin aamulla oli se 1.5 metriä sitä ruskeata. Tämmöstä tää on. Siinä on hyvä vertauskuva. Tässä rännissä oli aamusti vettä 2 metriä, nyt on 3.5 metriä. No niin, sieltä just taustalta kuuluu. Aamulla oli 2 metriä ja nyt on 3.5 metriä kaikuluotaimen mukaan tässä samassa paikassa. Et sille kaikkea pitää varautua ja osata uittaa uistimia syvemmällä ja niin poispäin ja niin poispäin. No niin. Pätkän ottaminen unohtui, kun laskettiin peltikin tuonne veteen. Mutta ei siinä. Nyt tultiin arantilaa. Mun oman silmämäärämittarin mukaan täällä mennään nyt noin 150 mottia. Kun tuossa meidän oikealla reunalla, eli tuolla noin tuon saaren välistä ja mantereen välistä menee vettä jonnin verran. Niin tota. Jaha, pellis kävi sitten kuulemma nykäisy. No, se on semmoista. Siinä meni 2 minuuttia, kun oli kaikki vedossa ennen kuin ensimmäinen nykäisy tuli pelti. Pohjas. Otas metri pois. Kyllä voi ottaa siitä ihan siitä lähelle. Otettiin metri pois. Siinä nyt 3 metriä vavan kärjestä siihen painosyväjään ja sitten painosyvää ja pellin välissä 2 metriä 0,40 trapukkoa. Mutta katsellaan nyt tässä sitten hetki ja kunnes sitten lähdetään kotiin, mutta paikallisia vaappuja uitellaan kuitenkin pääsääntöisesti, mutta toi pelti on nyt kokeilussa. Ihmetellään sen tapahtumia ja tehoja. No niin, päivä on pulkassa ja saaliiksi saatiin videolla nähdyt 2 taimenta ja minun pelti ja painosyväjä jäi tuonne pohjaan omaa hölmöilyni takia. Eli ei voi mennä kuin peilin eteen ja sanoa, että itun pölö. En vitti kirota tässä, mutta tuota. Katsotaas näitä SHJ-vaappuja. Tämä oli yksi. Tämä oli toinen malli. Eli näillä kahdella tuli ne 2 taimenta, tuplatärppi. En niin kuin mitään muuta voi sanoa kuin, että aika mahtava päivä Nakkilan koskilla. Muuta kuin se aamunen pieni töötti. Mutta siitä voi semmoisen vetää, että tulin antaneeksi hyvän uhrilahjan, niin saatiin kalaakin veneeseen. Kireitä siimoja kaikille.
käykää kalassa. Älkää kolaroiko.